Tervetuloa Zoomiin. Webinaarin aikana saat perustiedot siitä, miten toimitaan Zoom-kokouksessa. Minä olen Marit Fred ja toimin Enter ry:ssä vertaisopastajana. Hei, ja minä olen Leena Vainio ja toimin myös Enter ry:ssä vertaisopastajana. Ja tätä Zoomia olemme nyt parin kolmen viimeisen kuukauden aikana opetelleet käyttämään. Saat sähköpostiin tämän osoitteen tähän kokoukseen tai webinaariin. Ja joskus käy niin, että se löytyy myöskin webinaarijärjestäjän VV-sivuilta tai sitten Facebookista tai vastaavasta somekanavasta. Zoomin käyttöön suositellaan Chrome-selainta. Muillakin onnistuu, mutta silloin voi tulla erilaisia ilmoituksia. Varaudu kuitenkin ensimmäisellä kerralla asentamaan koneellesi Zoom Installer-ohjelma ja jos käytät puhelinta, Zoom Cloud Meeting-sovellus. Ensimmäisellä kerralla on varattava aikaa noin puoli tuntia. Myöhemmin voi tulla tapaamisiin 15 minuuttia aikaisemmin testaamaan äänet ja kuvat. Ja katsotaanpa sitten vielä alusta, miltä se näyttää, kun tänne Zoomiin tullaan. Yleensä saat tosiaankin tuon osoitteen sähköpostin kautta ja vaan klikkaamalla tuota osoitetta pääset sisälle. Jos jostakin syystä, jos satut olemaan Zoomissa etkä ihan niin löydä sitä linkkiä, silloin kun olet linkin saanut, niin on hyvä tallentaa tämä ID-osoite täältä, tämä numerosarja, ja tällä yleensä pääset, tällä se myöskin näkyy tällä ID-llä täällä alhaalla, sillä pääset liittymään ohjelmaan, jos ei suosittu tätä koko pitkää osoitetta olemaan. No, jos et ole käynyt Zoomissa aikaisemmin, niin ensimmäisellä kerralla todellakin ladataan se Zoom-sovellus, ja sitten kun menet tuonne linkkiin, niin siellä pääset sivustolle, jossa näkyy tuolla alhaalla Download or Run Zoom. Ja tästä saat ladattua Zoom-sovelluksen itsellesi. Ja näkymä on vähän erinäköinen eri konetyypeillä. PC:llä latausvaihe voi näyttää tältä, eli siellä ollaan lähtemässä lataamaan sitä. Ja kun tuo lataus alkaa, niin tuonne alaosaan tulee tuonne keltainen laatikko, josta näette, että se lataus on tekeytymässä, ja samanlainen myöskin Macissä näkyy tuolla alhaalla se latauksen aika, kuinka kauan sitä on vielä jäljellä, ja lataus kestää noin minuutista kahteen. Sitten jos te lataatte sitä kännykälle, niin joko Google Play-kaupan tai Apple Storen kautta, ja tuo Zoomin tunnus on tuo sinisellä pohjalla valkoinen kamera. Ja sieltä te saatte sille laitteelle soveltuvan ohjelmiston, mitä käytätte. No sitten siellä latauksen välillä saatte ehkä väliaikatietoja, kuinka kauan tuota latausta vielä kestää. Ei kannata hätäillä, vaan odottaa, että on latautunut loppuun. Ja kun se on loppuun latautunut, niin sitten se kysyy, että avataanko Zoom Meeting. Ja kun vastaatte, että avaa, niin pääsette eteenpäin. Silloin kun te olette jo asentaneet ohjelman ja kun sitä linkistä, sähköpostin linkistä likkaatte, niin pääsette tällaiselle sivulle, jossa kysytään, että avataanko zoom.us. Ja siihen on syytä vastata, että avataan. Sillä pääsette eteenpäin. Ja yleensä se hosti siellä odottelee teitä useissa kokouksissa. Hosti laskee sisälle. Tietysti voi määritellä niin, että pääsee suoraan ohjelmistoon, mutta yleisin tapa on se, että host laskee sisääntulijat sisälle ja siellä näette, että nyt Maarit on odottelemassa ja kohta klikkaa minut sisään. Ja jos se kestää, niin mä voin vaikka tässä välillä tehdä äänitestit. Nämä on aina hyvä kokeilla siinä alussa. Ja
nyt sitten ollaankin siinä vaiheessa, että siellä jo Maarit näkyy. Mä voin vielä valita tuon audiolähteen. Tämä on siinä tapauksessa, kun en käytä kuulokkeita, niin näkyy tämän näköinen. Ja kun te tulette sisälle, niin te näette siinä ruudun alapalkissa kaikki työkalut, mitä teillä on käytössä tässä Zoom-ohjelmistossa. Sieltä saatte vasemmasta alanurkasta mikrofonin päälle, jos ei se sattunut teillä olemaan päällä. Ja kun painatte mikrofonia, niin se menee pois päältä ja silloin siihen tulee sellainen punainen viiva päälle. Samaten tuon videon kanssa täältä saatte sen päälle tai pois päältä. Et sitten kun tuolla on tuo pieni harmaa väkänen, niin sieltä voitte tehdä videoasetuksia tai ääniasetuksia. Muita työkaluja on tämä osallistujaluettelo. Se on tärkeä luettelo. Siinä voitte nähdä, ketä muita on kokouksessa läsnä, kun klikkaatte tuosta osallistujakohdasta. Saatte yleensä tuonne ruudun oikeaan yläkulmaan sen osallistujalistan. Siellä oman nimenne kohdalle, kun menette, niin voitte lisätä tai vaihtaa tai selventää oman nimeänne. Tai ehkäpä hosti pyytää teitä vaikka kertomaan, että mikä on mielialanne tänään, niin voitte siihen lisätä tekstiä. Sitten sen osallistujalistan loppupuolella näette myöskin kädenkuvan raise hand, ja kun sitä painatte, niin saatte puheenvuoropyynnön näkyviin, se nousee sininen käsi pystyyn. Ja sieltä samasta kohdasta voitte sen sitten laskea, kun olette puheenvuoronne pitäneet. Sitten täällä on chat-työkalu. Sitä kautta voitte lähettää kysymyksiä tai kommentteja. Ja niitä voitte lähettää joko koko osallistujajoukolle tai sitten yksittäisille henkilöille, jos hosti ei ole sitä yksittäisille henkilöille lähetettävää viestiä estänyt. Sitten täältä pääsee jakamaan ruutua. Taas host on määritellyt, että voivatko kaikki osallistujat jakaa ruutuansa, jos on sellainen kokous tai tilaisuus, jossa jokainen jakaa jotakin, niin silloin tietysti kaikille annetaan siihen oikeus. Sitten tämä record on vain hostin oikeus, eli tästä päästään nauhoittamaan tapahtumat. Sitten täällä on tämmöinen reaction, jossa voitte taputtaa tai peukuttaa. Ja tärkeä napula on myöskin tämä osallistujan leave-näppäin, eli kokouksesta poistuminen. Ja kun olette pois lähdössä, niin painatte tämän leave ja sitten se vielä kertoo, että end meeting. Pelisäännöt. Ja tässä käytetään sanaa etiketti webinaarissa. Muutama asia. Niin ensinnäkin tässä jo alussakin todettiin se, että jo kannattaa alussa kokeilla äänet ja yleensä toimivuus. Ja mikrofoni pidetään kiinni, samoin myös video toisten puheenvuorojen aikana. Mutta kun jos osallistujamäärä on alle 7, niin silloin myös videot ja mikrofonit voi olla auki. Mutta pitää huoli silloin, että semmoisia taustaääniä ei ole siellä häiritsemässä. Puheenvuorot pyydetään kättä nostamalla tai chatissa kertomalla, kirjoittamalla. Ja parhaiten se verkkokokous onnistuu, kun ollaan keskenämme vuorovaikutuksessa. Kuunnellaan toisiamme, kysytään, käydään dialogia. Toivotamme teille kaikille onnistuneita kokouksia ja rohkeutta vaan siihen, että osallistutte ja tulette mukaan. Tämä toimii oikein hyvin. Kiitoksia. Kiitos, hei.